Niko Finriftiltä terve. Tässä videossa me viedään tää Skyline vaihelaatikko, joka on Samsonasin RS90, niin viedään se tonne dockboxille huoltoon. Eli te näette, että miten huolletaan tommonen suorakytkentä vaihelaatikko. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin olisin tosi kiitollinen, jos käyt tekee sen nyt. Ja paina vaikka samalla tykkään nappia ja laita ilmoitukset päälle. Tää vaihelaatikko on tässä takana olevasta Skylineista. Meillä on tässä RP30 moottori. Onkohan siinä nyt sitten 800 heppa 900 newtonia? Mä oonkin laittanut tämän vaihelaatikon jo tonne nätisti sitonut kyytiin, niin eiköhän lähetä kohti vääksyä. Moro! Missäs me nyt ollaan? Dockbox Oy:llä. Samsonaksen jälleenmyyjä pääkallo paikalla. Saanko mä tulla vähän kuvaamaan, että mitä te teette sinne? Tuu, kattele. Noniin. Tämäkö nyt on se paikka, missä Samsonasit Suomessa huolletaan? Täällä muun muassa. Kyllähän näitä muutkin huoltaa, mutta tää on nyt niinku se marmoritiski. Noniin. Mikä on sun nimi? Anssi Homma. Ja mä oon näitä nyt Jukalle jonkun 6-7 vuotta varmaan huoltanut näitä laatikoita. Sulla on jotain automekaniikkataustaa tai niinku, joo, ihan autonasennuskoulusta. Ja nyt on helmikuu ja tänhän olisi vissiin voinut tuoda jo vähän aikaisemminkin. No joo, ikinä siitä ei olisi haittaa, jos ne tulisi vaikka niinku heti, kun kausi on ohi. Mutta toki nyt ollaan aika hyvissä ajoin vielä, ettei ole ihan vielä sudittelukin. Oho, kuulitteko te yleensä, että miten tämä homma niinku lähtee liikenteeseen? Yleensähän mä nyt vedän sen melkein heti tuosta vaan muttereeksi ja käyn läpi, mutta jos mä vähän nyt selostan, että mitä tässä niin voisi vaikka kotona jo katsoa ihan vaikka kisojen välissä, tai jos tuntuu, että laatikossa on jotain hämminkiä tai ihan mitä vaan, niin voisi vähän niin vaikka jo kotona ihmetellä, niin on nämä vaihteen siirtäjät. Ja näitähän on hirveä määrä tässä Samsonaksessa, niin tässä on aika monta niveltä. Niihin kun rupeaa tulee väliä, niin siinä on aika iso liikematka jo kepin päässä. Näitä voisi vähän katella näitä niveliä, koska nämä on lähestulkoon aina, kun tulee laatikkohuoltoon, niin joku niistä vaihdetaan, yleensä useampi. Niin ihan katella, tässäkin on pikkusen jo väliä tuolla niin kuin laatikon pään nivelessä. Ja sitten tuo laakeri on sellainen, että sitten kun se otetaan irti. Eli puhutaan tuosta Uniball, tuosta. Niin, nämä Uniballit on nyt ne, mitä niin kuin. Joo. Ja toi sitten tarkoittaa sitä, että jos tuossa on väliä, niin ei me vaihe välttämättä silmä, jos niin, siellä on paljon väliä. Se tekee, siihen tulee keppiin hirmuinen väliä. Ja sitten kun näissä on nämä voimaanturit näissä kepeissä, tässäkin on ollut joskus ehjä, ei ole enää, niin se tekee siihen vaihtoon niin kuin virhettä tavallaan. Sulla keppi liikkuu jo paljon ennen kuin täällä tapahtuu voimaa. Ja sitten kun kepissä on säädetty vielä ne rajoittimet, mikäli ne on säädetty oikein, niin siinä voi olla, että se kepin liike ei ole enää oikea silloin, kun vaihde pitäisi olla jo päällä. Okei. Ja sitten toinen on tämä linkun laakerit. Siinä on kaksi pientä laakeria päällekkäin, niin ne on semmosia, ne on ihan marketista löytyviä laakereita, että niitä voi vaihtaa ihan kotona kiinni. Se jos rupeaa jumittaa, niin sitten se tekee vähän tahmeeksi sen vaihtamisen. Okei. Mutta mitäs nuo öljyt, miten usein tuommoiseen, niin kuin, mitä öljyt vaihtaa? Sehän on niin pieni se öljymäärä, ja öljyhän on kuitenkin aika halpaa tässä lajissa verrattuna moneen muuhun. Niin varmaan sellainen 150-200 kiloa olisi sellainen aika hyvä. Niin kuin, ei nyt tietenkään siirtymäajoa, mutta ihan tuommoista niin kuin kovaa ajoa niin sanotusti. Niin. Koska silloin sä pystyt seuraamaan myös sen, että mitä sieltä laatikosta tulee sen öljyn mukana ulos. Rallissahan se on periaatteessa niin kuin kisa ja ehkä testit ja sitten öljynvaihto. Joo. Eli löytyi sinetti vielä sieltä. Niin. Löytyi neitsyt matka tälle vaihelaatikolle. Minkälaisessa kunnossa noin nyt on toi laakeri tossa? Onko se vaihtokunnossa? Kyllä se vaihtokunnossa on, siinäkin tuntuu jo se pykältää se laakeri. Eli tästä laakerista kiinni. No joo. Tää on niinku, ihan niin kuin siinä olisi portaikossa. Tää ei ihan tälleen pitäisi niinku mennä rappusiin pitkin. Kyllä se tästä ihan niin kuin sellainen smoothie on se uuden laakerin liike. Joo. Elikkä tästä kun pyörittää, niin tulee se rap, vähän niinku rappusia pitkin pyörittäis tota, niin se pitäisi olla silleen jouhe, elikkä siinä on ottanut vähän kipeätä ja se sitten tässä vaiheessa on hyvä vaihtaa se, mitä varaosia teillä on, niinku tuolla on näitä pääakseleita ja siinä on kytkinakseleita ja siinä on vähän perusrattaita ja dokeja. Yhteen välitysvaihtoehto on oikeastaan, mikä on se yleisin, ja
ensiövälityksiä on hitomuinen. Hei, tuosta ensiövälityksestä meidän pitääkin sitten puhua, että mikä se niin on se ensiövälitysratta. Mulla on ihan epätiedos, että minkä näköisiä ne ylipäätänsä on ja mihin ne tulee. Jos sanotaan, että toi on vähän tiheä, niin pystyykö niitä ensiövälityksillä niin kuin tehdä sillä asialla jotain? Pystyy. Sillä pystytään niin kuin koko vaihteiston sitä pyörintänopeutta muuttaa, eli pystytään hakemaan. Periaatteessa saadaan niin kuin mikä tahansa perävälitys, niin saadaan tuolla välityksellä vaihteistossa niin muutettua sopivaksi. Joo. Eli saadaan kestävämpiä perävälityksiä ja vähemmän vääntöä kardaanille ja muuta. Joo. No nyt jos meidän niin kuin vaihevaihto taisi olla muistaakseni 500 se ero, niin se voisi olla ehkä vähän pidempi. Joo. Niin mitä semmoisessa tapauksessa pitäisi sitten tehdä? Jos no, halutaan vaikka niin kuin se vaihdeväli kierrosero vaikka nostaa sitä niin kuin 300 niin kuin 800. No sitten pitäisi periaatteessa niin kuin vaihtaa sitä vaihteiden niin kuin välitystä. Niitähän on niin kuin useampaa eri vaihtoehtoa. Sitten tuli mieleen sellainen asia, että nyt kun materiaalit on monessakin eri asiassa niin kuin tullut muutoksi tämän maailmantilanteen vuoksi, niin onko näissä ollut sitten niin kuin pehmeämpää tai kovempaa seosta vai onko nämä pysynyt tasalaatuisena tai miten? No näissähän on silleen, että tehdas, niin kuin, mä en tiedä mikä niin kuin noista teräslaaduista, mutta mulla on sekä sitten itse karkaisee. Ja sitten aina niin kuin jokaisesta karkaisuerästä tietty niin kuin määrä osia, niin ne niin kuin tarkastetaan se karkaisun laatu. Ja nyt on niin kuin niin kuin silloin kun mä oon ekoja näitä tehnyt niitä vanhoja laatikoita, niin oli jonkun verran, en mä tiedä onko se karkaisuvamma vai mikä, mutta hampaan kosketuspintaa tuli pientä semmoista pittinkiä, niin kuin, että se lähti vähän kuin lähti siitä semmoinen niin kuin kynsilastuomaan, että vähän niin kuin näytti karkaisuvammalta, mutta niitä ei ole nyt enää ollut niin kuin, ei pitkään aikaa, että jos siellä on hampaas jälkeen, niin siellä on ollut jotain välissä. Joo. Mutta en ole muuten huomannut, tietysti jotain päivityksiä on tullut, että on niin kuin siirtäjähaarukat on muuttanut materiaalia ja muuta vastaavaa, mutta en mä tiedä, onko se maailmantilanne vaikuttanut muuta kuin hintoihin. Joo. Elikkä on pysynyt toi metallin laatu tuossa, niin kuin, on, seoslaatu on pysynyt. Joo, ei ainakaan niin kuin on niin kuin tullut tänne asti pöydälle, että olisi sen takia hajonnut, että olisi paskaa rautaa sieltä. Joo. Sinistä. On siellä ainakin vähän öljyä. On siellä öljyä, eikä edes tullut mitään isoja paloja. Onko se suodatin? Täällä on suodatin. Hyvä niin kuin tieto, ihan kuin vaihdatte öljyä. Elikkä tuota kun kurkkii sitten, että mikä se on? Siinä on pientä hippua, mutta niitä tulee aina näin seiseen. Lähinnä täällä ei saa olla semmoisia isoja paloja, sit se on huono. Onko siinä magneetti tuossa suodattimessa? Tässä ei ole magneettia. Tuolla on magneetit tuolla vaihteiston niin kuin sisällä niin kuin öljytilassa, mihinkä se kerää. Mutta... Niin. Tämä on ihan hyvä. Sä nostit niin kevyen näköisesti tuon, niin paljon toi painaa tää laatikko? Tämä on varmaan joku 40. Silloin ehkä tuon kytkinen kopankaan. Mulla on sellainen muistikuva, että pelkkä laatikko on 38. En ole ihan satava. Onko muistissa, että paljon tonne meni öljyä? Se on 2 litraa. Se on niin kuin 1.9-2.1 on se tehtaan ohje. Mutta siinä on ihan täyttöreikä, mistä sitten kun se tulee ulos, niin joo. Siitä. Mikäs siinä? Siellä on se räikkä, millä tämä vaihtotilanne niin kuin tapahtuu. Siinä on tällainen vipu, mitä se vaihekeppi kääntää. Ja siellä on jousi, mikä palauttaa vaihteen keskelle. Tai siis tuon vivun keskelle. Ja täällä on räikkä. Onko tuossa jousessa joku käyttöikä tavallaan, että löystyykö toi jossain vastaan? No, ei ole kyllä tullut vastaan, että niin kun, että tuosta jousesta, niin kun, että se olisi kuoleentunut tai olisi poikki tai mitään. Ja siinä on sitten se siinä on räikkä ja sinne nyt tulee niin välillä vähän käytön jälkiä, mutta ei ole sekä sellainen yleinen niin kun, mikä olisi, että se olisi joka remontissa aina. Siinä on molemmissa päissä sit keinu on niin kuin laakeri. Täällä on kuorislaakeri ja tässä on laakeri.
Täällä on niinku molemmissa on laakeri. Mutta nämä on, niin kun nämä on öljytilassa, niin nämä, en muista, onko tarvinnut koskaan vaihtaa näitä laakereita. Ja kun nämä ei niin kun pyöri, ei näissä ole mitään pyörintänopeutta, että se liike tässä laakerissa on niin kun tämä. Niin joo, eli tämä kun on kuivassa tilassa, niin se, niin kun, että tänne voi mennä skeidaa niin, tänne väliin. Niin se on niin varmaan siitä pöly ja sitten yksi se, että meneekö sinne vähän vettä sisään. Ja se, että kun se ei pyöri se laakeri, vaan se tekee ihan pientä liikettä. Että se niin on, joo. Varmaan se. Eli epäpuhtaudet niin kuin tuohon tuolla. Epäpuhtaus ja tuossa voisi sanoa, että ehkä aavistuksen niin kuin käytön puute, koska se on vaan niin pieni se liike siinä laakerissa, että se. Joo. Se kuluu vaan siinä pienellä alueella. Niin joo, totta, kun se ei pyörähdä täysin ympäri. Niin. Aivan. Puhuttiinko mä äsken tuosta, että minkä takia näitä kannattaa tuoda huoltoon näitä laatikoita? Ei ja me varmaan puhuttu, mutta Ja miten usein tämmöisiä niin kannattaa? No Ja minkä takia? Silloinhan se olisi hyvä käyttää huollos ennen kuin siinä on mieluummin niin kuin mitään oiretta. Toki se tuntuu turhaalta, jos ei se, että se toimii ja ei ole tullut mitään, mutta silloin se huolto on yleensä halpa, kun sinne ei tarvitse välttämättä laittaa muuta kuin vähän tiivisteitä, mutta silloin se käydään niin kuin läpi ja ennaltaehkäistää sitä, ettei sinne tule mitään. Eli näissä ennakoiva huolto olisi tosi tärkeää. No ei välttämättä tosi tärkeää, mutta yleensä halvempaa. Mutta mehän ollaan nyt tehty niin, että me ollaan tuotu tämä tänne ihan vain tarkistettavaksi ennen, eikä ollut mitään niin kuin, että tavallaan, että nyt tuntuu jotenkin oudolta, vaan ihan vaan tämmöinen vuositsekkaus. Että. Joo, ja hyvin se ajoin, koska mukavampihan nämä on tehdä ajan kanssa, tai nyt sille sama aikahan tähän menee melkein kuin tämän tekee, mutta pystyy vähän miettimään, mikä päivä tulee. Ja niin, se ettei, mun ei tarvitse tulla yöllä tekee eikä viikonloppuna. Ja kyllä. Ei tarvitse purkaa uudesta laatikosta tosiaan, että saadaan ihan tilata tuolta tehtaalta. Ja mikä on yleisin osa, mikä vaihdetaan näihin? Kyllä se doki on, tai no stepathan on toinen, mutta ne on taas, mä en niitä silleen laske osiksi, kun vähän niitä kuuluu siihen. Elikkä siinä on meidän työsylinteri, ja sit me ollaan jouduttu tämmönen sovite ostamaan tohon onks tohon jotain muita ratkaisuja? Tähän on olemassa ihan saatua Samsunakselta niin valmiin tämmösen holkin. Menee suoraan tänne kiinnikkeisiin, tai siis kiinnitysreikki. Onko noita niinku eri työsylintereille tavallaan eri kokoisia holkkeja? Mun mielestä tää tulee aina Tiltonille, että ne on niinku Tiltonille suunnitellut, mutta kun niitä oli kolme eri Tiltonilla, kyllä mun mielestä niinku niin näitä. Nää on niinku eri. Tiedän, eri, mutta mun mielestä tää näyttää hyvin samalle kuin toi, mutta tää oli vastaava kokemuksesta tiedän sama kuin joku Saabin työsylinteri, niin tää jako. Itse asiassa toi muuten saattoi olla Saabin. Joo. Toikin niin sellainen muistikuva mulla on. Mutta elikkä noita saa. Näitä saa ihan ostaa. Joo. Valmiin. Mä muistan, että niitä silloin etittiin ja pohdittiin, mutta joo, mutta sekin olisi löytynyt valmiin. Se olisi löytynyt. Tämähän on niin kuin, kun tämäkin on eri korkunen, niin tämän joutuisi varmaan sorvaamaan. Niin kuin, että saa toki eri kytkimille ja eri vauhtipyörille ja muille kaikille. Joo. Ei välttämättä ihan pulttaa kiinni, mutta joo, on mahdollista. Pultteja ja sitten muttereita, niin miten siinä Se on varmaan vaan tilasyistä, kun tulee tämä päätylaippa vastaan. Niin joo, aivan. Osa on pinnapulteilla. No niin, siitä lähti. Mitäs me nyt nähdään tässä? No mehän ei nähdä tästä vielä oikeastaan mitään muuta nyt kuin tuo ensiövälitys. Se on tässä päädyssä, eli sehän on niin kuin nopea tarvittaisi vaihtaa vaikka varikolla. Ja siihen ei käytännössä tarvitse muuta kuin saada laatikko irti tuosta adapterilevystä. Eli neljällä isolla pultilta riippuu adapterista. Ja sitten kehältä pultit ylös, ja niin se näkyy tässä päällä. Se on eli niin kuin toi ratas ja tämä ratas. Tämä ja toi. Mikä välitys, lukeeko siinä muuten jossain se välitys? Okay, täällä on 1.00, eli periaatteessa niin kuin suora. Suora.
pidempää välitystä, niin onko se sitten niin kuin pienempää suuntaa? Joo. Eli onko se sitten 0,9 tyyppisesti? Tai joo. Mikä olla perävälitys niin teillä? No, nythän meillä tulee Wintersi, että siihen on eri vaihtoehtoja. Okay. Ja nyt on, mä en muista sitä, mikä meidän vakioperä on siellä ollut, että meillä oli kyllä vakioperä, että mä en muista, että mikä, miten, mä oon niin huono muistaa noita. Nyt vasta opettelin noita välityksiä, kun ajattelin Wintersin taulukkoa. Että. No näihinhän on helppo, kun näihin löytyy sellainen Jukalta ainakin se laskuohjelma, niin sinnehän pystyt syöttämään joka vaiheen välitykseen kaikki erikseen. Se näyttää kierrosluvut ja joo, että se on helppo laskea. Mutta eli noin kaksi rengasta vaihtamalla niin pystyy vaihtamaan koko laatikon joo, välitystä. Kyllä. Täällä on jo täällä rattaan sisässä tällainen rullalaakeri. Tämä on varmaan sellainen yleisin, mitä näihin laatikoihin vaihdetaan, koska tämä on niin kuin pienin laakeri tässä laatikossa, mikä pyörii täällä laatikossa. Joo. Mitä toi, niin kuin, mikä ton tehtävä on tämän laakerin? Tämähän on vaan tukena täällä akselin päässä ja toi ratas tulee tuohon akselin päälle. Et tuolla on iso laakeri tuolla kuoressa, mikä pitää ton niin kuin muuten. Joo. Mutta se on vaan niin kuin pieni laakeri ja se pyörii siellä paljon. Niin. Joo. Se on niin kuin sellainen ehkä eniten kuluva. Joo. Ei toi mikään kauhean iso mötikkä sit loppuviimeksi on, mitä, kun ei sitä rupeaa purkaa tuota rumpua. Niin. Ei ole, kyllä se niin kuin kytkinkoppa ja kaikki tekee siitä niin kuin ison. Että itse se vaihdeosasto niin aika pieneen tilaan menee. No niin, siellä nyt se. Siellähän on nyt magic sydän. Siitä se magic tapahtuu niin sanotusti, että siellä on vaihteensiirtorumpu. Kaikkihan on aina Suzuki PV:n poikana purkanut, niin ihan vastaavanlainen vaihteensiirtorumpu, missä on urat, missä liikkuu tapit, jotka liikuttaa sitten haarukoita. Eli rumpua pyöritetään vaihdetta vaihtamalla ja sitten nämä haarukat liikkuu täällä ylös alas. Mikä vaihe toi? Sehän on aina vähän laatikosta kiinni, missä järjestyksessä on mikäkin, mutta täällä on niin kuin ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen. Eli kakkonen on, mikä oli kakkosvai? Silmä on aina varmaan eniten. Se on varmaan tämä. Noihän on aika, eihän ne olisi pyöreät noin. Ei. Siis toihan on niinku lähes uuden oloinen noin. Voidaan vetästä ne tuosta irti ja riviin, niin saat vähän kuvaa. Hei, mutta kansi kiinni, se on valmis, hyvä on. Tää on hyvä. Joo. Tuossa näkyy niinku ihan pientä tuommoista, niinku, mutta ei ole. Ei, toi on niinku voisi sanoa, että ei ole mitään. Mm. Voiko näitä laittaa väärinpäin tuonne takaa? Voin. Kuuluuko se sitä äänestä, että oliko se oikea väärinpäin? Ei oikeastaan muuta, mutta että siellä voi niinku periaatteessa tässä pystyy vaihdepaikkoja vaihtamaan, jos haluaa. Mutta kaikki nämä niinku samalla halka siellä, ne menee tässä akseliin ristiin. Niin, että nelosen saa ykkösen paikalle. Niin, ne voi heittää, että jos haluaa. Niin. Voi tehdä pienen källi, jos ei muuta. Kyllä. Voi tehdä sen kakkosen kautta nelosen haltimella. Siitäkö se on tullut? Joo. Kyllä näihin löytyy räjäytyskuva, jos joku haluaa joskus itse purkaa ja unohti katsoa, missä järjestyksessä ne on. Joo, tämän laatikon mukanahan tulee semmoinen muistikortti, missä on kaikki osanumerot ja räjäytyskuvat ja ihan semmoiset, mistä jopa Niko ymmärtää, että mikä joo, siinä on. Joo, aika hyvä. Joo. Eihän mäkään näitä muuten osaisi. Niin jostain se sunkin on pitänyt nää opetella. Kyllä. Kohta täällä on Niko rakentelemassa vaihelaatikoita. Täältä löytyy ensimmäinen vika. Aha. Mikä vika löytyy? Öljypumpun tikku on poikki kannakkeesta. Aha. Se on sellainen, että se on 99% näistä kaikista poikki. Miten, mikä aiheuttaa tällaisen? Mun visio on se, että tämähän ei ole millään kiinni niin kuin alapäästään. Se on vain reijässä, öljypumpun tulevassa reijässä. Ja sitten se laitetaan tähän alumiinitukilevyyn kiinni kiinteesti. Mm. Ja tämähän on sellainen, että tämähän tärisee, mutta sitten kun se on molemmista päistä tuettu, se pääsee liikkuun niin kuin ylösalasin, mutta ei sivusuunnassa.
Niin mä luulen, että se tärinä katkaisee sen. Okay. Ja mä oon tehnyt silleen, että mä laitan tuonne O-renkaat tuonne pultin molemmin puolin. Niin, että se pääsee vähän elämään. Sitten liimalla sen pultin kiinni, niin yksi mikä on tullut takaisin, niin on ainakin ollut ehjä. Okay. Muita on vieti, että se on sen verran tuore. Eli tämmöinen kehitysversio on löytynyt tässä pöydällä niin sanotusti. Joo. Sä oot nyt niin kuin Samson Assin kehitysportaassa yksi suunnittelija. Tavallaan. Kun mä pyöräyttän. Eli se sihti on, minkä mä alus otin irti, niin se tulee tästä reiästä ylös. Niin täällä on sen sihdin vieressä on myös magneetti, mihinkä jää. Et siis sihdi se ei välttämättä niin kuin näy kaikki, mutta täällä on myös magneetti, mihin tarttuu isommat. Et yleensä tää on aina täynnä muhjua, mutta sitten muhjuahan tulee, kun metalliosat osuu toisiinsa. Sitten jos siellä on oikein palasia, niin sitten joudutaan etsiä, että mistä ne on ne palaset. Ja siinä se nyt on pöydällä niin sanotusti tämä. Mitäs mikä tässä nyt on sitten seuraava? No seuraavaksi mä rupean kattelemaan niin kuin vähän suurennuslasilla noita rattaita läpi, niin se on kaikki hampaan kosketuspinnat on ehjät. Käyn kaikki nämä dokin kulmat läpi ja katon nämä neulalaakerit, että niissä on neulat paikallaan ja ne pyörii. Se on semmoista silmäilyä, vähän joka osaa pyörittää käsissä ja katsoo, että onko kulunut. Joo. Kuvitaan, että jos siinä olisi joku nyt niin kuin rikki, niin tästä kun sä pistät tilauksen, niin milloin tulee uusi osa sitten tänne? Mä luulen, että nämä on RS-osat, melkein kaikki on hyllytavaraa, niin ne yleensä niin kuin salkuviikkoa tilaa, niin nopeimmillaan ne on saman viikon aikana. Onko teillä täällä Vääksyssä tällä hetkellä, kuinka paljon näitä tämmöisiä? RS löytyy dokeja, ensiövälityksiä ja tiivisteitä. Ei hirveästi muuta, mutta muuten on niin kuin sekulaatikkoon löytyy perusvälityssetti ja dokit ja melkein kaikki, mitä yleensä huollossa voi tarvii, niin hyllystä. Joo. Äkkiseltä on ihan nätillä käytöllä ollut, ettei ole mitään. Joo, mä oon kauppa-autena sitä käyttänyt. Mutta siis ilmeisesti toi kytkimen käyttö niin kuin tässä no on. Se helpottaa paljon, että niin kuin ei tule semmoista väkisin vaihtoa. Niin. Et tässä kun on, tuossa näkyy ihan pientä jälkeä, niin mä voisin omalta kokemukselta sanoa näin, että jos ei olisi kytkimellä vaihdettu, niin se olisi voinut mennä pyöreäksi silloin. Kyllä, eli tavallaan sitten kytkimellä on niin kuin vähän pelastettu tilannetta. On, ja toinen, millä sit saa ne pyöreäksi, niin se, että jos sä oot vaihtamassa vaihdetta ja se ei mene ja se rupeaa hakkaamaan niin kuin vastaan, niin sä et laske sitä pois, vaan sä työnnät sitä väkisin. Silloin se. Niin, eli jos se varoittaa, niin älä siinä vaiheessa enää työnnä. Niin. Tavallaan kun se on niin kuin tämä doki liikkuu näitä hampaita kohti, niin jos ne osuu esimerkiksi tuohon päälle ja se ei ole heti menossa, että se potkaisee vähän takaisinpäin sitä, niin ei, melkein niin kuin laskee sen tulee takaisin ja uusi yritys, että se menee tuonne pohjaan ja tarvitaan kiinni. No niin, eli osat on nyt pöydällä ja mitäs me nyt edetään tästä? No, katsellaan vähän osia tarkemmin läpi ja tehdään tarvittavat tilaukset ja sen mukaan, mitä tarvitaan osia, niin edetään. Joo. Tehdään silleen, että mä lähden tästä silleen häiritsemästä, niin sä soittelet mulle sitten, kun on niin tarkka työ tehty, että mä oon tässä koko ajan takapiruna häiritsemässä. Joo, mutta tulee osa paikalleen, kun ei ole niskapoka. Niin, mutta hei, kiitoksia tästä ja oottelen puhelinsoittoa, että mitäs eteenpäin. Kiitoksia. Kiitos. Se olisi aikataulut saatu täsmättyä sille, että tultiin hakea tätä laatikkoa pois. Se on se saanut ton rediksi, niin tämä oli se jo itse asiassa muutama päivä sitten, mutta mulla on niin paljon kiireitä, että käydään katsoa, mikä on homman nimi. Täällä ralliautoja on vähemmän. No niin! Moro! Morjesta! Siinä ei ole meidän laatikko siinä pöydällä. Ei ole. Se on täällä valmiina. No niin, se on nyt siinä. Se on nyt siinä. Eihän siinä mitään isompaa tosiaan ollut, että pikkuhiplailuja. Niin. Vähän pakkilukkoa on laitettu uusiksi ja tiivisteitä ynnä muuta, ei oikeastaan muuta. Ja tohon vaihdettiin ne laakerit tohon keinuun. Niin. Joo. Mites eli se on nyt sitten. Osat on tarkistettu ja siellä ei semmoisia isompia osia ollut, mitä ei ne oli hyvässä kunnossa. Ei ollut rattais mitään, ei ollut kytkennöissä eikä haarukoissa mitään. Meikäläinen ei siis saanut ensimmäisellä enkä toisenkaan vuoden jälkeen vielä vaihdelaatikkoa rikki. Ja nyt jengi siellä ihmettelee, että no eihän se niinku ajanutkaan, mutta kyllä mä nyt sen verran ajoin, että sen on se niinku
rikki saanut, jos olisi halunnut saada, mutta niin. Kuulemma kytkimen käyttö on tässä nyt niin kuin ollut merkittävässä roolissa. Että... No se on yksi, koska silloin ei yleensä tule hosumalla vaihdettua niitä, ja silloin ei ole ainakaan sitä virheriskiä, että on sytkä katkos vikaa tai muuta, että se on aina katki, kun kytkin polokaseeni. Joo, kyllä. Mutta se on nyt siinä, ja se heitetään tuosta kohta tuonne auton takakonttiin, ja mä menen tuonne yläkertaan hoitaa likviditeettipuoli. Niin. Jees, mitäs nyt sitten niin kuin jatkos tommosen kanssa nyt sitten tulisi toimia niin sanotusti. No muistatte laittaa öljyt sinne sisään, kun asennatte sen. Ja... Ai niin, meillä ei muuten varmaan ole öljyä ehkä. No sitä löytyy tosta kyllä. Joo. Ja seuraava huolto sitten ne öljyn tsekkaukset nyt oli. Niin, ne. Se kannattaa vaikka nyt kerran kaudessa edes laskette ulos ja katsoa, että sieltä ei tule hilettä eikä muuta. Katsoa se magneetti. Isompaa. Ja sitten siellä on tosiaan se sihti, niin se vähän putsailee. Ja... Siellä itse asiassa... Tuolla on yläkerrassa viime videolta tuttu kaveri, venäläisen Tuomas ajaa semmoista Smurfi rallycrossia, niin siinä semmoinenkin laatikko täältä löytyy, niin täällä ne on samassa rivissä kaikki. Kyllä. Tänne ne sitten tiensä löytää. Joo. Ootko sä tämänkin korjannut? No se on just tänään lyöty kasaan, että se on nyt huollettu myös. Kyllä. Paljon teillä niin täällä ylipäätänsä vuoden aikana laatikoit yli huolta? Aika vaikea kysymys, mutta kyllä niitä nyt niin kuin useampi 10 käy. Joo. Ei nyt voi sanoa, että satoja, mutta 10 ainakin. Kyllä. En mä tiedä. Ei mulla oikein mitään muut kysyttävää enää, kun Jukalta paljon täällä sitä kustantaa. Joo. Hei mitään. Hei, kiitoksia tästä ja palaillaan sitten myöhemmissä jaksoissa niin sanotusti. No. Kiitoksia. Kiitos. Joo, tässä on tosiaan tuttu kaveri ja tää on ihan sama kaveri, mikä oli viimeksi meidän ACS-videoilla. Sulla on se Smurfi. Joo, kyllä. Terve. Moro. Mites niin sulla on kans tämmönen Samsonasin laatikko? Joo, mulla on ollut muutaman kauden ja sit pelleiltiin vähän muiden askien kanssa ja oltiin nopeita, mutta ei päästy maaliin ja nyt ollaan nopeita ja päästy maaliin. Jostain se sulake parannettiin, niin se oli täältä. Kyllä, kyllä. Miten sulla on vähän erilaista käyttöä versus niin kuin driftingissä, että me vaihdetaan se kerran kesässä vaihe niin sanotusti, niin sä ilmeisesti muutaman kerran vaihdat kisassa vaihetta. Et monta kertaa yhdessä lähdössä vaihdetaan vaihetta? Jaa, cool. Tuohon varmaan pitäisi jostain inkaarista katsoa, mutta en osaa yhtään heittää, onko kuinka monta kymmentä vai onko satoja kertoja. Päätellen, niin mä oon sitä vaihtanut jo. Sä et vissiin kytkintä käynyt. Ei paljon. Me ollaan niinku ihan ääripäistä niinku käyttäjät vissiin. Kyllä joo, mulla on vähän hopumpi siellä vielä varmaan. Tää on nyt niinku universaali H-kaaviolaatikko ja näitäkin on niinku 4-5-6 vaihteisia. Ja tää on rallycrossikäytöstä. Ja täällä on ihan kyllä hyvin on käytön jälkeen, on käytetty. Ja mistä tuommoinen jälki niin kun tulee? Tämä on nyt niin kun se kytkentähammas. Ja dokihampaasta puhutaan. Ja tämä on niin kun kytkentärengas, eli dokringi. Tämähän niin kun kytkeytyy tuonne palalle. Ja aina kun se ei mene kunnolla, niin se menee kulmat vastakkain ja tulee vähän pitkinkin ja lähtee palaa irti tai muuta. Ja sitten kun on tarpeeksi pyöreät ne kulmat siellä, niin siinä ei ole enää suoraa pintaa täällä hampaalla. Ja tässäkin on niin kuin jarrupuolihan on hyvä, mutta niin kuin vetopuoli on ihan pyöreä, niin silloin se ei enää pysy päällä, se potkaisee sen pois. Joo. Eli kun käytätte tämmöistä suorakytkyvaihetta, niin se vaihe laitetaan silmään. Sitä ei mietitä, että laittaako vai ei. Muuten se lyö näpeillä. Ja sitten kun se lyö näpeillä, niin tulee tuommoinen jälki tonne. Ja sitten noita vaihdetaan noita osia. Joo. Toi on se niin kuin eniten vaihdettu osa näissä laatikoissa. Joo. Minkä verran tuommoinen maksaa kyseinen rengas?
mä oon niin huono näissä hinnoissa, mutta mun mielestä toi on 320 toi, niin kun onkohan se talvi nolla se. Joo. Sä vaihat silleen, niin saatat laatikosta kaiken irti. Kaikki on pois, hampaat kaikki irti. Mutta oot ollut tyytyväinen tuohon laatikkoon. Ihan super tyytyväinen ja sittenhän näiden toimintaan, että saa luvattua tavaraa luvattuun aikaan. Ja... Joo. Mikäs, mikä tarkemmin, mikä laatikko sulla on käytössä? No mulla on tää niinku H-kaaviollinen, kuuslovinen, kun meillä ei saa sitten taas sääntöjen puolesta olla se kuoskia, niin tää on nyt sitten sitä parasta mahdollista, mitä me saadaan tuo käyttää ja onneksi se on meillä. Mikä on yleisin vaihe, millä tulee, niinku, tai mitkä vaihteet siellä nyt on niinku, kierrossa niin sanotusti sun autossa? Radasta riippuen varmaan se kolmonen, nelonen, vitonen, että sitä väliä. Että... Joo. Oletteko te vaihtanut ensiövälitystä, niin kuin tästä miten te välitykset? No mä oon kikkaillut sitten taas, siis onnistus ensivälityksen vaihto tuohon askiinkin, mutta mä oon sitten perävälitysten kanssa kikkaillut. Mulla on eri akseli sitten varalla ja missä sitten vaihdetaan välitystä, että on helppo sitten vaihtaa pelkkä panio ja joo, sitä kautta. Ja... Niin te vaihdatte silleen sitä? Joo. Joo, vaikka se luku on kauhean pieni siinä välityksessä, mutta se merkitys on ihan järkyttävää, että sitä ei niin kuin osaa ajatellakaan, että voiko se mukaan vaikuttaa. Että. Kyllä. Miten viime kausi muuten meni? Nyt tämä 2-3 kausi, miten meni? Se meni hyvin, että siellä tuli voittoja ja kakkossijaa ja kaikki päästiin maaliin ja sitten oli jopa yksi kisa sellainenkin, mistä jokaisesta lähdöstä voittoja, niin kuin ihan omaa kastia oltiin siinä Jalaservin kisassa ja sitä sitten koitetaan jatkaa ensi kesänä joka radalla. Eli pärjätty on. Olitteko te sarjasijoitus? Niin kuin... No meillä ei ole sarjaa. Niin ai niin. Tuossa ei saa olla kilpailevaa sarjaa SM-rinnalla, niin meillä on tuommoisia erinäisiä osakilpailuja sitten, että sitähän voi jokainen laskea omaksi sarjansa, mutta... Niin joo. Mutta... Elikkä sä ajat nyt RX Mastersiin. Ja onko tulevana kautena myös sitten sitä? Joo, että meillä on muutama kisa Suomessa ja sitten yksi Virossa ja... Sitten mun varmaan kauden päätavoite on kumminkin toi Rally X:n Kouvolan kisa, että se on se 2 päivänä ja sitten toukokuun lopulla ja sinne mennään sitten pistää vähän tiikerille kampoihin. Tuleeko se ulkomailta kuljettajia sitten? Joo, siellä on minkälaisessa sarjassa siellä sitten, niin kuin, ketä siellä ajaa sua vastaan, tai teitä vastaan? No mun pahimmat varmaan on sitten, kilpakumppanit tulee Suomen puolta tästä SRC Openin luokista, niin kuin isomoottorisia autoja, mitkä on tietysti vapareita ja on nyt tänä päivänä saa sitten olla ahdettuakin vielä, että ja ne ruotsalaiset versiot on sitten semmoisia vankkeleita, mitä mullakin on, mutta niissä on vaan semmoinen pieni puhali kyljessä, että sieltä tulee sitä 600 vähän reilua heppaa. Ja Samassa luokassa, mutta on mä ne voittanut ennenkin, niin ei paljon siinä on niin sulla voimaa sitten? No mulla on joku vähän päälle 300. Että ranteella sitten paikataan? Alustalla sitten. Ja ranteella, mä varmaan hieron vähän enemmän sitä autoa kuin he. Niin, että kaikki apu on niin kuin jokaisesta tarpeen, että juu, saa sen sekunnin kymmenyksen sieltä niin kuin irti. Että todellakin, juu. Joutuu miettimään. Joo, mulla on ollut aina valtti ja se tasaisuus, että ne kierrosajat on tosi lähellä toisiaan, niin mun on helppo ruveta sitten säätää ja juu, koittaa asioita. Et eihän ne aina oikeaan suuntaan, mutta silloin mä näen sen suunnan, että ei ainakaan tonne ja mitä juu, se teki ja miksi. Niin pitkiä viikonloppuja on niin kuin säätöjen puolestakin tehty ja tullaan kyllä tekemään ja sitten se näkyy taululla. Kyllä. Ei, siinä sä oot tyytyväinen laatikkoon ja ensi vuosissa, tai niin kuin tämä tuleva kausi samalla laatikolla ja nyt tässä on katsottu taas uuden veroseksi. Ja... Joo, se on varmaan käytännössä taas kuin uusi. Että kyllä. Siitä kiikutetaan auton takakonttiin ja ruvetaan haaveilleen paikalleen nostaa. Kyllä. Milloin teillä on ensimmäinen kisa tästä? Nyt me ollaan maaliskuun alussa. Niin... Mähän voisin tästä äkkiä oikein vilasta, niin jää kamerallekin tuonne meidän kalenteri. Honkajoella aloitetaan parin toukokuussa päästä. 11. päivä. Hetko, se on pari kuukautta enää. Niin. Ei herran aika. Miksi me mentiin kattoon tämän? Mulla tuli kiire. Sitten siellä on Hyvinkäätä, Jalasjärve, Kouvolaa. Sitten siellä oli se Viron kisakin. Joo. Eli se on toi. Joo. Toi tossa. Tää vissiin viime viikolla julkaistiin, mitä mä vähän kattelin. Joo. Nämä menee vähän myöhäiseksi aina ilmoitukset, mutta on nyt kuitenkin tullut. Että. Kyllä. Ei mitään. Hei, kiitoksia ja tsemppiä tulevaan kauteen. Kiitos samoin. Kiitos. Mennään tänne johtoportaaseen yläkertaan. Onkohan täällä kukaan kotona? Morjesta. Morjesta.
Tää on todella epäsiistissä kunnossa, kun koko toimisto täällä on sen verran. Terve. Hässäkkää. Moro. Laitetaan tota siitä mikkiä kaulaan. Katoin, että sulla on toi Kaukosen kalenteri tossa, niin muisti pätkii hiljattain. No niin. Kiitoksia viime vuodesta ja kiitoksia. Kiitoksia. Laatikko on hyvin kestänyt ja onko toi Kaukonenkin tähän Samsonas-leiriin? Niin se on liittynyt myös niin täksi tulevaksi kaudeksi Samsonas-leiriin. Niin, pikkuhiljaa niin. Niitä lisääntyy sinne, niin kuin positiivinen asia tietysti. Ja sulle kiitokset siitä ja olet ollut helläkätinen vaihteiston käyttäjä ja tuli alakerrasta viestiä. Joo, siis mä käytän kytkintäni. Joo, tai itse asiassa se on niin kuin, semmoinen tavallaan, että se niin kuin tuntuu vähän niin kuin liiankin helpolta tavallaan vaihteista. Jotenkin on sillä, että menikö tämä nyt jo oikeasti tämä vaihe. Että se on niin kuin nopeampi ja vähän silleen, se menee helpommin se vaihe niin kuin päälle mun mielestä tossa. Joo, eli tavallaan niin kuin, mutta se tietysti on, joka vaihelaatikossa on omat ominaisuuksensa ja varmaan se on se, keppituntumahan on aina erilainen. Ja se on, joo, tuossa pystyy säätämään niin tarkkaan sen. Joo, että sitten saa, ja sehän on monesti aika herkkä liikkeinen, mutta sitten tietysti siinä on aika paljon huomannut tavallaan siitä, että se liikkeiden jäykkyyteen vaikuttaa paljon, että onko kaikki suorassa. Yleensä joskus, jos on ollut tahmea, niin sitten kun on katsottu, niin kepin säädöissä on juttuja. Että se on myös sitä ylläpidosta kiinni. Ja sitten niitä kepissä olevia liukuja pitää muistaa välillä rasvata, niin sitten se on sellainen herkän ollut. Ollaan me rasvattu niitä. No osalta ei ehkä teidän käytössä, mutta sitten kun mennään niin. Tuonne pölyisiin niin kuin rallikrossiin ja ralliin, niin siellä on pölyä enemmän. Kun te ajatte asfaltin, niin teillä ei ole sitä kumin kärryä, että se ei hirveästi sinne väliin pääse. Niin. Vuodenko sä nyt oot yhden kauden ajanut? Kaksi kautta. Joo. Se on, joo. Tässä huoltolaskusta tulee liian pieni, että sun kanssa pitäisi tehdä sellainen kausidiili. Että, joo, kyllä. Niin. Mutta miten tämä on nyt niinku lähtenyt tämä niinku viimeiset pari vuotta? Nyt kun pari vuotta sitten tehtiin se video, niin mitäs tässä on sen jälkeen niinku hommat mennyt eteenpäin? No hommat on mennyt tietysti Samsonsin, mitä mä sanoisin, ehkä markkinaosuus just rifting-puolella on kasvanut. Ja siihen ne enemmän panostaa. Ja itse olen pystynyt kehittämään toimintaa silleen, että mulla taitaa olla 2 R90-laatikkoa hyllys koko ajan niin kuin pitänyt vähintään olla. Et tavoite on se 3, mutta välillä se pääsee tietysti menee jotain kaupaksikin. Niin, että se markkinaosuus Suomessa on kasvanut ja sitten tietysti osa on käyttää siellä vielä, tullut H-kaavioasiakkaita muutama sinne. Ja sitten osa ajaa sillä perussekulla, kun sekin yleisesti ottaen piisaa, vaikka tuo R90 on tietysti se, mikä on tuohon riftingin tarkoitettu varsinaisesti. Joo. Ja sitten tietysti itse muuttanut vähän vuodenvaihteessa vaihdoin tilannetta silleen, että mä jäin koko päivän töihin tähän, just sen takia, että pystyisi niin kuin vähän panostaa enemmän ja parantaa sitä palvelua erityisesti. Joo. No niin, mehän silloin arvalla vedettiin niin sanotusti ne meidän välitykset ja niin huomattiin, että siinä nyt tuli aika tiheä se niin mä olisin varmaan ensiä välitystä ehkä pitänyt vaihtaa sitten sen jälkeen. Joo. Jälkeen, mutta nyt meille tulee sitten muutettava perävälitys. Se tulee Wintersistä. Joo, se tulee joo, nyt joo, sitten joo. Tulevalle kaudelle, mutta siinä niinku huomasi sen, että auto niinku ryntäili aika nopeasti sinne kierrosalueelle ja sitten se, että toi on aika tarkkakin sitten se, että pystyy aika merkityksellistä, mitä rattaita siellä niin kuin on. Joo, ja se kokonaisvälitys on tietysti, että jos siitä tulee tässä teidän lajissa liian tiheä, kun tietysti itsekin aina ajattelee sitä vähän sitä kautta, kun on tuo ehkä rallihistoria, niin siellä vehkeissä ei ole niin paljon tehoa kuin teillä, niin siellä pitää vehkeet saada, että ne ei puudu. Niin. Teillä pitää taas olla pitemmät välit, kun ajetaan se yksi luisto, aina pyritään ajamaan niin kuin varmaan samalla vaihteella, niin se pitää olla se vaihde leveämpi, niin sanotussa, mitä mä oon ajatellut. Ja sitä on helppo niin kuin Samsonissa muuttaa, vaihtaa 2 ratasta sinne tai ensiövälitystä, niin sen kanssa on niin kuin helppo pelata ja sitten ei puhuta hirveästä kustannuksista, jos vaihtaa niitä välityksiä. Joo. Tehdään varmaan silleen, että nyt kun kokeillaan, niin kuin, nyt kun se on tiheä laatikko, niin tehdään silleen, että mä otin sinne pitkät välitykset, niin kokeillaan silleen, että kuinka paljon se helpottaa se perävälitys siinä ja että saako sen sillä pelattua. Ja sitten jos tuntuu, että se on vielä liian tiheä, niin sitten vaihtaa sinne yksittäisiä vaihteita ja katsotaan, että kumpa lähdetäänkö yläpäästä vaihtaa, alapäästä vaihtaa vai keskeltä, että miten se lähdetään rakentamaan. Joo. Se meidän tuossa läppärillä kyllä helppo katsoa, miten ne vaihevälit sitten niinku kasvaa ja mikä se merkitys on. Mun mielestä toi on silleen niinku merkittävääkin tietoa, että jos tulee joku, niin se, tavallaan, että se ei ole niinku kiveen hakattu se, että nyt tätä ei pysty niinku enää mitään muuttaa, vaan se, että se on niinku sitten katsotaan, miten tämä toimii ja lähdetään sitten rakentamaan sitä samaa laatikkoa uudestaan tavallaan. Juuri näin, että sitten pystytään niinku räätälöimään sen niinku myös sit niinku asiakkaan moottorin mukaan, koska moottorit on eri luonteisia, niin sitten tavallaan pitää miettiä sitä kokonaisuutta koko ajan. Niin joo, jos eri
kerrosalueelle niin kuin lähtee tekemään vetämään sitä, että toinen moottori lähtee 3 tonnista ja toinen 4,5, niin tarvii olla aika erilainen laatikko, että se vastaa sitten tarpeita. Niin joo, totta. No hajotetaan se 2., 3. vai tuolta ensin. No ei. No sanotaan, jos tuolla käytöllä on, niin mulla luulta, että ollaan aika pitkällä, kun katsoo nyt rattaa tai nyt sä oot saanut ne kytkennät hajalle, että voi olla, että on niin kuin 10. juhlavuosi jo menossa, että tarvii vaihtaa. Niin. Mutta teillä on nyt tullut pikkuhiljaa kokemusta tosiaan tästä driftingistä ja koko ajan kasvaa vaan. Koko ajan jo kasvaa ja tulee sitä osaamista ja opin tuntemaan mitä moottoria kuka puhuu JZ:stä ja mistä kukakin LS:stä, niin sitten oppii jo tietämään, että mistä puhutaan. Että tietysti niin. Kun on se valikoima niin laaja ja kytkinakseli ja sitten vaihtoehtoja on niin monia, tai JZ:tä on olla tällä hetkellä 5 erilaista, muistaakseni, että vai 4. Kyllä. Mitäs kesällä? Oletteko te jossain tapahtumissa niin kuin näytillä näiden laatikoiden kanssa? No, kyllä se tavoite on, että 2 tapahtumaa on niin kuin varmaan tarkoitus olla. Mä en tiedä, kuinka paljon niistä tapahtumista, missä ollaan, niin vielä voi puhua, että et kuinka paljon on julkista tietoa. Niin, tämä video tulee varmaan tässä lähiaikoina pihalle, niin ei vielä, paljasteta, mutta kyllä jengi varmaan arvailee, mistä antaa arvailla. Kyllä meillä on tarkoitus olla. Ootte esille. Joo, on tarkoitus varmaan, että parissa tapahtumassa ainakin, että varmaan Suomen, niin kuin, no varmaan DMikissä on ehkä se yksi toinen juttu ja toista, sitten katsotaan, että minkälaisia ehdotuksia mistäkin tulee. Kyllä, kyllä, näin on. Joo. Mutta ei mitään, kiitoksia, laatikko on toiminut hyvin ja mä lähden nyt taas kokeilemaan, että miten se tänä vuonna toimii. Kiitokset luottamuksesta Samsung Asiin. Jees, kiitoksia. Kiitos.